petrolista täällä traktorikentän. Valion merkki täyttää olla, joo. Mä olin muuten 10 vuotta Valiolla töitä. Onko se Valion? Kyllä. Tuottaja? Kyllä. Montako lehmää on navetta? Huikea, 80 lehmää on Hannalla navetassa. Eli hän on aito maidon tuottaja. Tulkaa lähemmäs seuraamaan. Jotain erikoista tapahtuu, en yhtään tiedä mitään. Juha on semmonen mies, että siltä saattaa odottaa mitä tahansa. Sä oot aina sanonut, että kuten käy, mutta tää sota järjestää juhlia. Mä sit taattelen, että mä järjestän nää juhlat. Sitten mä oon oikein tiennyt, ketä tänne käskee, niin mä jätin senkin niinku toisten murheen, että tänne on nyt sit käsketty lehti-ilmoituksella aika moni. Että vielä on mahdollisuus perustaa. Sano nyt se, mitä sä haluat sanoa, eli sä kosit tuota Hannaa. Juha kosi Hannaa, näin siinä tapahtui ja sormi. Ja tää on noin viimeisestä koneviestistä apinoitu, tää ei oo mun idea tää sormusjuttu, mutta keksin sen siinä. Ja siinä on tosiaan, niin siinä on kuvattu se, että mä oon huoltomies, tässä on O-renkaat, sit on muutama hehtaari peltoa, niin siinä on viljaa ja siinä on paljon maitoa, ollaan myös maitotuotteita. Valtavat aplodit ja kohta he sitten kilistelevät maitolaseja. Mikä on Hannan vastaus? Kyllä. Kyllä tuli aplodeja sieltä. Näin on Rauta ja Petrolissa 2022 saatu todistettua ensimmäistä. Onko Paavo ensimmäinen kosinta täällä? No niin, ja sinne pannaan kukaatkin. No pääs siihen päälle vähän. Ja sitten tuota täytyy nämä maidot panna. Siinä on sormuksia, vaihtoehtoja on. Te näette aivan mahtavasti. Ja nyt täällä herkistytäänkin oikein. Sitten otetaan kunnon halaukset, Juha, nyt siihen. Kunnon halaukset, että saadaan kuvi. Vau, vau, vau! Tämmöstä voi tapahtua. Tämä voi olla herkkääkin tää Rauta ja Petroli. Ja sitten siinä maidot, Juha ottaa vielä aitoa Valion maitoa. Siitä noin. Kyllä. Ja hienosti. Ja sieltä valkoista viskiä sieltä näin. Maitolaseihin ja sitten näin on tapahtunut täällä Rauta ja Petrolissa 2022 ja kuvia lisää jakin. Näin ovat Juha ja Hanna. Hanna ja Juha saaneet toisensa. Kosinta on hyväksytty. Onnea meidän kaikkien puolesta ja menestystä siihen teidän toimintaan. Kiitoksia kaikille. Aplodeja, aplodeja. Kääntykää vielä sinne lehdistökuvaan, hyvää.